Tervetuloa Rescue TV:n ja meidän vlogien pariin. Tavoitteena yhdistää tämmöinen 90-luvun jyrki ja sitten tämmöinen startup-maailma nimenomaan tämän meidän Rescue Clubin sateenvarjon alla. Katsotaan minkälaista kamaa tulee. Meidän ensimmäisessä jaksossa halutaan näyttää toteen, että käymme myös ihmisten ilmoilla ja toki siinä samalla sitten pääsemme toteuttamaan meidän narsistisia tarkoitusperiä. No niin, nyt on löydetty tänne kaapelitehtaalle Novan toimistolle ja mulla on tässä näin Esko ja Oku vieressäni. On ollut käynnissä teillä tämmöinen 2 viikon lihattomuus- vai lihan vähentämishaaste tämän Earth Hour-kampanjan myötä. Millaisia fiiliksiä on ollut tässä näin 2 viikon aikana? No siis nimenomaan lihan vähentämischallenge, että ei olla lopetettu lihansyöntiä ja on tässä niin kuin 2 viikon aikana silmät avautunut aivan uudella tavalla. Mä oon löytänyt myös raaka-aineita, joista mä en ole aikaisemmin kuullutkaan. Quorn, eikö se ollut quorn? Joo. Tästä mä oon puhunut niin kuin kyllästymiseen saakka. Se on aivan uusi löytö ja sitten mä oon tehnyt enemmän ruokaa kuin viimeisen 2 vuoden aikana yhteensä. Siis on tehnyt myös itse kotona omin pikkukätösin. No siis mä oon ollut sinkkona aika pitkään, että lihattomuus on mulle ollut tämmöinen niin kuin aika lailla normia. Ei vaan siis ollut siis mielenkiintoista. Siis maiston soijanakkeja, mitä mä en ole niin kuin ikinä kuvitellut voivan ehkä maistavani Okun kanssa. Niin Se oli ihana yhteinen kokemus Eskon kanssa maistaa soijanakkia yhdessä. kyllä mä niin kuin huomaan siinä, että semmoinen kevyempi olo, että mä oon aika paljon kalaa syönyt, vihanneksia syönyt, niin sen myötä totta kai sit se niin kuin kevenee tosi paljon. Että kyllä mä ajattelin niin kuin jatkaa sitä, että ei tää niin kuin jäänyt tämmöisen niin kuin 2 viikon kokeilulle, vaan ehkä läpi kesän. Toi Quorn, josta mä oon puhunut täällä toimituksessa kyllästymisen saakka, niin se on kyllä ihan niin kuin tullut jäädäkseen. Et se on kyllä mahtava lisä tuohon omaan ruokailutottumuksiin. Ja sitten kyllä mä oon huomannut sen, että kun mulla on ollut aikaisemmin tapana ja siis esimerkiksi salitreenin jälkeen vetää niin kuin lihaa kaksin käsin niin paljon kuin vaan lähtee, joka niin kuin omalla tavallaan joka niin kuin omalla tavallaan on ihan hyvä juttu, mutta toisaalta aika huono, että siitä tulee nimenomaan tämmöistä niin kuin turvotusta ja sitten tämän tyyppistä, että mä oon löytänyt myös kasvisruokavaliosta sellaisen hyvän treenin jälkeisen safkan. Että kyllä tämä on tullut jäädäkseen. Jotenkin tuntuu, että suomalaisilla se on jotenkin geeniperimässä se, että lihansyönti on jotenkin jopa niin kuin isänmaallinen asia. Ja nimenomaan kun me vähennettiin eikä lopetettu sitä, niin mä kyllä rohkaisen niin kuin ihmisiä kokeilemaan sitä. Et se on tuntunut hyvältä just se, että ei tarvitse olla niin kuin ihan ehdoton kaikkien asioiden suhteen. Joo, eli silleen armollisuus ja monipuolisuus selkeästi. Tämä oli hauskaa. Tämä oli niin kuin ennen kaikkea hauskaa, että ei mitään mailasta puristamista. Ja nyt kun ollaan puhuttu kuitenkin tästä kasvisruoan vastuullisuudesta ja tämmöisistä vähän eettisemmistä valinnoista, niin tähän toimiikin ihan hyvänä aasinsiltana tähän meidän Rescue-palveluun. Oletteko itse käyttänyt Rescueta? Siinä se on. Siis mä oon nyt alkanut enemmän käyttää. Mä itse asiassa mun hyvä ystävä näytti mulle tämän ja mä oon tosi skeptinen aina kaikkiin, mitä liittyy asioihin, jotka toimii hyvin. Ja me tehdään Novan ilta ja yleensä jos niin ei vaan jaksa käydä kaupassa tai jaksa tehdä ruokaa, niin tämä on osoittautunut todella hyväksi. Varsinkin iltaisin, koska ravintolat, jotka menee kiinni, niin sieltä jää ylijäämä ruokaa, niin sieltä saa aika niin kuin hyvää hintaa. Muun muassa esimerkiksi sushi, joka on niin kuin tällaista niin kuin herrojen herkkua. No ei vaan siis ihan normi, niin sitä saa aika hyvin iltaisin. Siis ensimmäistä kertaa, kun Esko puhui tästä Rescue-palvelusta vähän silleen kautta rantaan, niin mä luulin, että hän puhui Tinderistä. Mä en tiedä, miten mulle meni se sekaisin, mutta mä ajattelin jotenkin, että hän pelastaa naisia tai niin kuin, että iltaisin niin kuin sitä kautta sitten. Mutta sitäkin toki tee, mutta sitten kun tuli tämä 5... niin, joo. Kunnon eufemismit. Mutta sitten aika nopeasti se selvisi, että kun alettiin puhua rahasta, että ehkä se ei ole sitten se sama. Siis on älytöntä olla käyttämättä, koska saa hyvää safkaa tosi halvalla. Ja mikä sen parempaa kuin se, että saa halvalla safkaa, paitsi ilmaiset ämpärit. Mitä, jos te saisitte nyt pelastaa, mikä olisi teidän tämmöinen unelma rescue-ateria? Kyllä tuo niinku sushi on sellainen juttu, että sitä mä kyllä ehkä
lähtisin tilaamaan, koska niin kuin Eskoa lainatakseni herrojen herkkua, niin jos sitä saa halvalla, niin sehän kuulostaa ihan taivaalliselta. Jos me puhutaan että esimerkiksi aamulla, jos mä käyn treenaamaan ja mä katson, niin täällä on tosi hyviä smoothieja, mitkä pystyisi poistamaan aika halvallakin. Tai sitten illalla sitten on, kyllä mäkin niin kuin siihen susiin kallistuisin, koska mikä ne on niin hirveätä kuin se, että joku heittäisi hyviä susirullia veke, vaan sen takia, että kukaan ei niitä osta. Niin mä pelastaisin. Voi nigiriparka. Säästää rahaa, tulee parempi fiilis ja sitten kolmanneksi niin syö vielä eettisesti. Mukava kokemus. Kyllä. No. Niin ja mä asun Kalasatamassa kaikille sinkku. Mun mielestä tää meni tosi hyvin. No niin. On rakkautta ja miehet ja kasvisruokaa. Nimenomaan. Ja Earth Hourille. Niin, ei unohdeta Earth Houria.